Kovan suosittelun jälkeen Maskukin päätti tilata pizzan. Miten se sun käsi voi? Onko se... kaput? Okei. No hyvä, että parantumaan päin. Kannattaa käyttää, jos kerran niitä on määrätty, niin helpottaa elämää kummasti, kun ei koko ajan sarja joka paikkaa tai siihen käteen.
No niin, katsotaan tulisiko hyviä droppeja. Siinä on mahdollisuus, mutta ei ole mikään kovin kummonen mahdollisuus loppujen lopuksi. Ja siinä on sekin, että voi tulla sitten myös weapon droppeja, millä me ei tehdä yhtikäs mitään, niin ainoastaan ne HP olisi ne kivoimmat, mitä me halutaan. Joo, siis lähinnä sen takia HP-droppeja, että saadaan se yhden bufferi, että ei tarvii ihan niinku siinä niinku rimaa hipoin aina vetästä kohtaa. Kuitenkin henki aika herkäs tässä pelissä, että paljon armoa tunneta. Yllättävän määrä HP:takin. Jaa. No onneksi sieltä tuli yksi HP. Tää kohta enemmän mua pelottaa, että miten tää tulee menee. Okei, hyvä. Okei, siitäkään ei tullu opeta. Selvä. Sitten tuli yksi. Me ei tehdä sillä mitään.
Joo, me otetaan sieltä. Kiitos. Kato, me hoidetaan kaikki checkpointit. Se oli power-uppi, tai siis HP, toi lisäri. Meillä on nyt yksi enemmän HP:tä kuin normaalisti. Se oli saattaa olla just vaan tässä matkan varrella, että jos käy tosi huonosti näitä droppeja, niin mä otan se aina siitä, kun se on käytännössä ilmanen. Mene nyt suksessa. Jep. Plus sitten saa loppupeli X yhden enemmän HP:ta käyttöön, niin se on ihan kiva lisä. Sen takia me ei ota mitään checkpointteja tuossa Aria kolmosella, kun me tapetaan bossi, tallennetaan ja laadataan se tallennus, niin me päästään suoraan, mistä tää viimeisin checkpointti oli, eli kun me tultiin tonne alueelle. Ja kun meidän pitää kuitenkin backtrackkää, niin... Seuraavassa arjassa on sama homma, että me käydään hakemaan yksi checkpoint, niin mihin sitä bossin jälkeen heitetään itsemme. Now entering Area 4. Wah, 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 wah. Kyllä mä tiedän, minne mä oon menossa. Mm.
No niin, rippirolli. Oi, oi, oi. Ei tullu mitään siitä. Ai joo. Ei tullu siitäkään. Thank you.
vähän tota nyt kyllä. Aha! Sit jäi yhdestä vajaaksi, okei. No. Jos vaikka rapuja lähtis karkuun, niin me saadaan sit jopa aika hyvä aika. No ei nyt ihan semmoista mitä viimeksi saatiin, mutta säästöä. Olisi ollut paljon parempikin, mutta on niinku sanoin, säästöä. Mut joo, se oli kyllä oikeesti tosi hyvä tuuri, että saatiin siitä se iso droppi. Sitä ei käy kiistäminen. Tää on vaan saman tien tää
täydet energiat, niin... Hyvä, saatiin iso troppi. Pystytään siellä vähän pelastaa tilannetta. Ai. Freddy! Ai, miten mä tonne päädyin? Nyt jos saatais tää skippi onnistu tehtyä. No joo. Oho, se yli pystyi hyppää. Mä en tiennyt. Thank you.
Sitten alkaakin tää vaikein osuus tästä pelistä. Tähän asettaa vaan ollut tämmöstä läpsyttelyä, mutta... Not anymore. No, perhana. Mikä? Ehkä. Katsotaan. Tässä on vielä 3 bossia jäljellä. Skeleton, sitten on Antipodicel ja sitten on toi RNG Fiesta nimeltään Ultimate Metafight. Yep. Ei tullut yhtään semmosia droppeja mitä mä olisin halunnut. No, katsotaan. Onneksi nyt ei ollut niin paha. Tässä kerkee vähän tota energiaa tuot takaisin, niin... Hyvä. Jep.
vaikeimmasta osuudesta helpoin osuus on kohta tehtynä. Ai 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 ai. No onneksi autossa on ihan hyvät HP:t, niin nyt ei pitäisi siihen kuolla se runi ainakaan. Älä anna kiviä. Älä please anna kiviä. Okei, tääkin käy. Ui! Herranjestas. Skeletorilla tavata. Okei, nyt täytyy oikeesti keskittyä. Kiitos yhdestä extra HP:stä. Vaan täysille. Ei maksa mitä, joku 50 sekkaa. Vaikka mulla oli ihan hyvät HP, niin mä en lähde tätä nyt niinku... No on hyvin otettu vastaan sekin. Thank you.
Oh no. Okei, okay, no se käy. Nyt se on nää RNG:stä kiinni, että miten käy. Herran haltuun. Please, anna se hyvä muoto, anna hyvä muoto, anna hyvä muoto. Tuli sieltä. Joo, mikä 47, skipataan se kokonaan. Kiitoksia aivohapina. Oho. Ai Jesus. No, silti päästiin sijoitus ylöspäin. Let's go. Ei, ihan oikeesti en usko, että mä olin niinku saanut näin hyvän niinku loppukirin tähän. Nyt on hyvä mieli. Nyt tähän voi niinku blasteron nyt lopettaa mun puolesta. Siis onhan tuolla löysää vielä niinku ihan hyvinkin, mutta sit se on hinkkaamista, niin nyt on niinku semmonen hyvä fiilis. Niin mun mielestä tää on niinku no, otas katsotaan, pistää noin musiikit soimaan, niin miten mä katon Some of Best? Compare against Best Segments? Ei.
On se varmaan täällä jossain. Ai se oli se äskenä, okei. Okay.